Nuoret voivat toimia keskeisessä roolissa nuorisotilan ylläpidossa ja toiminnan suunnittelussa. 6 vuotta. Saattaa olla ihan vähän päälle. 6 vuotta nuoret pyöritti itse nuorisotilaa joka viikko. Minä olin silloin niin kuin, tavallaan niin kuin, siinä se vastuuaikuinen, minulla oli puhelin aina, mutta minä olin kotona ja nuoret, meillä oli semmoinen joka vuosi aina semmoinen niin kuin, muutaman nuoren semmoinen porukka, mikä koulutettiin ja ne piti tilaa auki. Ja... Nuoret ovat olleet aktiivisia myös digitaalisessa nuorisotyössä, esimerkiksi Minecraft- ja Counter-Strike-palvelimien pyörittämisessä. Digitaalisen nuorisotyön puolella niin minä osaan käynnistää tietokoneen ja minä osaan pelata. Mitään muuta minä sitten ymmärräkään, mutta meillä on kuitenkin pyörinyt pari kolme vuotta pyöri Minecraft-servut, jota nuoret itse mulla ei ollut niitä pääkäyttäjät, mutta me ei ikinä käynyt siellä. Nuoret touhus servut ja piti moderoittia ja samanteen CSS, niin nuoret pyöritti servun ja Myös Posiolla on positiivisia kokemuksia nuorten osallisuudesta. Kyllä me yhdessä nuorten illassa on porukalla asennettu striimausta päälle. Ne oli ylpeitä, kun ne laittoi sen striimauksen mulle. Mä oon jopa tehnyt Discordin. Silloin, kun tuli, niin oli korona. Niin yksi nuori mulle etänä se opetti. Kertoi puhelimessa, että miten se laitetaan. Olennaista on ollut se, että nuorisotyöntekijä kysyy rohkeasti nuorilta, kun ei itse osaa. Että niin kuin ihaillen seuraan, kuinka pienet osaa käyttää hienosti näitä teknisiä laitteita. Että itelle on joka kerta haaste päästä Teams-keskusteluun sisälle. Että kuulostaa enemmän spiritismi-istunnolta. Näetkö minua? Kuuletko? Anna joku merkki. Nuoret ne on niin osaavia, että minusta se on enemmän mahdollisuus kuin uhka. Et se uhka, jos ei se tule puhelimen kautta, niin se tulee sitten jostain muualta. Ja jos ei nuorella ole sitä aikuista, turvallista aikuista, niin sitten se on tuuliajolla se nuori. Mutta Enontekijön uudessa nuorisotilassa nuorten ylläpitämää toimintaa ei ole jatkettu. Vastuukysymyksestä en tiedä. Tuli siinä vähän niin kuin vastaan. Mutta on ollut ihan mahtava toiminta. Mitä varmaan välttämättä en tiedä, jos ei kaupungeissa täällä pystyy kuitenkin nuoriin luottaa, tai voi tietenkin kaupungeissakin, mutta täällä kun tuntee nuoria monesti niin kuin vaikka vanhemmatkin, niin on ollut kyllä se nuorten niin kuin osallistaminen on kyllä ollut meillä viety. Minusta me ollaan tavallaan vähän, kun meillä on ollut pienet resurssit niin kuin työntekijän puolella, niin vähän niin kuin hyödynnettykin sitä, että meillähän on nuoria osaajia. Ja nimenomaan, minä väitän, että nuoret saa sitä aika paljon, että ne pääsee, niin kuin just, jos jollakin, niin kuin meilläkin just sellaisia nuoria on vaikka siihen, just tämä servukysymys, että ikinä itse niin kuin servua tehnyt eikä mitään, niin yksi nuori, tai itse pari, ne opetteli käyttää niitä, ja en minä puuttunut yhtään, maksettiin laskun.